kuoleman portilla käyneet kertovat väreistä, valoista ja kuolleista tuttavista. Nyt myös tutkijoilla alkaa olla käsitys siitä, mitä rajalla tapahtuu 19.3.2018. Tilaajille mies tulee vastaanotolle ja valittaa närästystä, vaikka tietää, että kyse voi olla jostakin vakavammasta. Lääkärit kertovat, mitä oireita suomalaiset salailevat vastaanotolla, vaikka ei kannattaisi. 19.3.2018 minusta tehtiin pornonäyttelijä. Madleena Kuusniemi syytti Aku Louhimiestä A-Studion keskustelussa. Louhimies pyysi monta kertaa anteeksi toimintaansa 19.3.2018. Nyt puhuvat alistamisesta syytetyn ohjaajan elokuvissa olleet naisnäyttelijät Vera Kiskinen, kyseenalaistan Aku Louhimiehen työmetodit sekä suhtautumisen naisiin ylipäätään. 19.3.2018 suihkuun sammunut voi aiheuttaa ison vesivahingon. Ongelmaan on helppo ja halpa ratkaisu, ja se on tuttu uimahalleista. 19.3.2018 hallitus esittää sähköpyörän hankintaan 400 euron tukea. Muutos voimaan pikavauhtia 19.3.2018 nyt.fi. Asiakkaalle kuittaileva työntekijä jätti ravintolakriitikolle suuhun pahan maun. Muuten uusittu Latva tarjoaa kekseliäisyyttä ja hyviä makuja. 20.3.2018 24-vuotias koripalloilija Henri Kotavuo löydettiin kotoaan kuolleena 20.3.2018. Suomen elokuvaohjaajaliiton johtaja Aku Louhimies on ylittänyt rajoja, joita ei pidä ylittää. Hyvin poikkeuksellista. 19.3.2018 Yle. Useat naisnäyttelijät syyttävät Aku Louhimiestä alistamisesta ja nöyryyttämisestä. Ohjaaja vastauksessaan väite, että en kunnioittaisi näyttelijöitä, on väärä. 19.3.2018 näytän lisää. Psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille lauantaina päivystyksessä vielä puhuttiin, kuin mies miehelle. Tiistaina turhaan apua hakenut Ilmari oli kuollut. Saako mieleltään sairas apua päivystyksestä? 16.3.2018 tilaajille useita koiria kuollut ja ihmisiä loukkaantunut koirahyökkäyksissä Heinolan seudulla. Koiranomistajia, joiden eläinhoivavietti tulisi suunnata hamstereihin. 14.3.2018 elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 Meri Verkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä. 14.3.2018 tilaajille Riku Rantalan kolumni. Suomalaiset on lellitty ruokakaupoissa pilalle. 17.3.2018 USA:n hävittäjän kuvaamalla videolla näkyy nopeasti lentävä tunnistamaton kohde. CNN Pentagonilla ehkä laajalti vastaavaa materiaalia. 13.3.2018 ravintolan perustanut Hanan Sneih 24 on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikka päätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 kuoleman portilla käyneet kertovat väreistä, valoista ja kuolleista tuttavista. Nyt myös tutkijoilla alkaa olla käsitys siitä, mitä rajalla tapahtuu. 19.3.2018 tilaajille. Minä muutin Suomeen ja olen onnellinen kuin sika sonnassa. Näin maailmalla kommentoidaan Suomen ykkössijaa onnellisimpien maiden vertailussa. 15.3.2018 näytän lisää.